Jou. Eli oltiin tossa Junnu poimassa pajunkissoi pääsiäistä varten. Ja sit tiedätkö, puskan takaa ilmestyi sellainen pieni musta poika. Silleen, yo, what up? Mä oon Make. Sitten kun voimme tulla Virpotteen kaa. No totta kai. No mentiin seuraavaan aamun Virpon Maken kaa. Ja siitä mentiin Makelle. Ja se oli, yo, tsekkaa mitä mä osaan. Sitten se heitti flikin patjalla. Mä olin, what up, mitä hittoa? Sitten mä koitin itekin ja siinä se meni. Mä olin vaan, mitä ihmeitä. Heti kun mä näen joku heittää, niin siinä se menee. No siinä me ruvettiin treenaamaan loppujen lopuksi niitä olohuoneessa. Siitä lähti mun trikkaus ja sun muut kehohallinnan. Et ruvettiin eka patjalla ja sitten hypittiin sohvilta bäkkäreet siihen maahan. Ja no sen jälkeen mä harrastan vähän kaikkea liikuntaa, stunteja ja kamppailla ei liittyvää. Kun mä olin about 16, mä rupesin harrastamaan vapaa-ottelua. 4 tuntia, 3-4 kertaa viikossa. Samalla kaikkea fitness-juttuja. Ennen kuin se oli cool, mutta eikä mitään fitness, vaan ihan kunnon HC-shittiä, you know. No peruskoulu oli, että mä vittu en ymmärtänyt, että tää rupesi pikkuhiljaa niin avaa silmiä siellä ja tajua, missä me eletään. Mä sanoin, että ei tää oikein niin ihmisen tapa elää. Että meidän kuuluu olla vapaa ja me tarvitaan tää systeemiä lajittelemaan meitä tai reguloimaan meitä, vaan mä huomasin, että tässä on joku vikana. Mä oon aina vaan unelmoin sen jälkeen, niin kuin vaan, että pääsin jonkin vapauteen, jonkin viidakkoon tai metsään asumaan. No peruskoulun jälkeen pidi välivuoden, mutta jostain työpajalta ne soitti, että hei, et kiinnostuiko täällä, meillä on tämmöisiä vaihtoehtoja nuorille. No, en mä oikein tiedä, mitä mä siellä tein, se oli kuin äänipaja, ei kiinnostanut pätkääkään. Mutta siellä oli aika seikkopäistä jengiä ja yksikään jotain raivaret koko ajan, että siinä oppi kyllä aika hyvin ihmisistä. No, sen jälkeen mä lähdin Palestiinaan tutustumaan mun kieleen ja kulttuuriin, ja mä asuin siellä mummoja eri tätien luon. Mutta siellä mä rupesin harrastamaan niinku ihan old school nyrkkeilyä, ja siellä mä tutustuin mun valmentaja, joka on ollut niinku paras valmentaja mun tähän mennessä. Pisti mut tosi koville, mutta mä otin sen ylpeyden ja kunniaa vastaan, mitä se teki, mutta vaikka kuinka se rääkkäsi mua. Perustreenien lisäksi mä otin myös yksityistunteja, mulla oli kisat tulossa, potkunyrkkeilykisat, vaikka se oli nyrkkeilyvalmentaja, ne valmentasi mua siihen, koska mun potkunyrkkeilyvalmentaja ei ollut läheskään niin kehittynyt kuin tää mun valmentaja. Ja sitten valmistaudun niihin ja kohtasin siellä arbimaiden mestarin. Ja ekan erän mä otin turpaa, toisessa erässä mä annoin turpaa, mutta se vei sen eka erän kuitenkin niin hyvin, että voitto meni sille. No ei mitään, se kuitenkin oli opettavainen kokemus ja ei häviö, ellei lannistu. No sit mä Palestiinasta niin kulttuurit kolahti aika pahasti yhteen ja no, mä ajattelin, että nyt on aika lähteä takaisin Suomeen. Ja sitten mä oli vähän aikaa Fajal duunissa meidän pizzeriassa, aloitin sen jälkeen aikuislukio. Mä olin niin fiiliksi, että taas kouluun ja mä vedin 9 ja 10 ja niin vietin aikani himas opiskelle sit. No sit tuli kesä, oli aikuislukio, oltiin keskeltä vuotta, niin tuli kesäloma pari jakson jälkeen ja oli, että no ei oikein enää maistanut kouluun sen jälkeen, kun tutustui uusia tyyppejä ja rupesin vaan chillailemaan. Sitten mä kuulin, no sen jälkeen tein vähän mitä tein ja matkustelin ja näin frendejä ja chillasin ja oli Fajal duunissa ja kuulin veljeltä Voijon maasta ja se oli, että ei, että täällä on tämmönen niinku näyttely, niin mä olin mitä vittua, että kuin siistiä, että kuulosti ihan sairaan hyvä, että suoraan luin, että joo, että tää oikeesti tuntuu, että tää olisi mun juttu. Ja no, mä olin tää vähän aika, eka viikon aika, mä olin, damn, wow. Siis se, niinku, se vapauden tunne, se on ihan oma tunne, minkä mä koin täällä. Nämä ihmiset, nämä on niin ihan, nämä on niin spessui. Jokainen yksilö oli vaan niin jotenkin erityinen ja vaan nautin kaikesta. Ja se vapaus, miten voin olla oma itteni. Ja no, täällä on kaikki mennyt ihan vitus smoothisti, paitsi tappelut silloin tällöin. Shout out to Johannes. Joo, se pitää vakio tappelut. Ja mitä muuta, mä oon maailman kansalainen, universaali. Mun mielestä maailma ei rajoitu siihen, mihin sä oot syntynyt. Mä oon avoin mieli, vapaa mieli, susi lampaiden joukossa. Mä en kuulu mihinkään, siksi mä kuulun kaikkialle. Peace.